No Poristahan yleinen kuva on se, että täällä on hirveän synkkiä ihmisiä ja näin, mutta en mä tiedä. Ja sit puhutaan, että kun Porin torilla kävelee öisin, niin ei ilman puukkoa uskalla kävellä, mutta en mä tiedä, kyllä ei täällä nyt niin paha. No mun mielestä oikeesti, kyllä täällä on ystävällisiä ihmisiä ja näin. Ei tää on niin paha, kuinka pahassa maineessa täällä. Parasta on Porissa se, että täältä kumminkin, kun itsellä on juuret täällä, niin kaikki mitä täällä on hirveän tuttua. Niin täällä on ystävälliset ihmiset ja paljon sellaisia asioita, mitä ei saa uudessa paikassa hetkessä. Että sun pitää syntyä tänne ja silloin saa juurut tänne. Tää on hyvä paikka. Tää ei ole porilainen keksintö. Tää ei ole porilainen, hullun suomalaisen keksintö kyllä varmastikin. Ruotsissahan nämä on ollut pitkää, mutta sitten nythän tää on Suomeen vasta tullut viime vuosina ja nyt se lähtee yleistyä. Että sitä tullaan odottaa, että siinä on varmaan tän kevään aika suuri hitti. Vaan sinne kun pistää Halosen uimaan ja sitten pistää Vanhasen ja vähän köyttöjuureksia, niin se varmasti on soppa valmis. Monikäyttöinen tuote, joo. Ja siellä varmaan tullaan parantaa tilanteessa, jos toisessa maailmaa. Että mä uskon, että ja onkin parannettu tuommoisessa laitteessa jo paljon. Onko sulla jotain suunnitelmaa? Oikein hyvää syntymäpäivää. Joo, kaikin puolin. Laulua, leikkiä, urheilua seuraavat 450 vuotta.